Et se oli tavallaan hauska niin kuin se paikka, missä me asuttiin siellä, semmoinen pikkukylä. Ja sitten se oli tosiaan ihan siinä niin kuin Ranskan ja Sveitsin rajalla. Ja sitten mulla oli semmoinen halpa pyörä, jolla mä sitten pyöräilin aina töihin sinne sen niin kuin rajan toiselle puolelle. Siinä on niin kuin ideana, että siellä kulkee semmoinen donitsi siellä maan alla. Mikäköhän sen halkaisija on ehkä, olisikohan se ollut joku parikymmentä kilometriä tai jotain, niin kuin, että se on ihan järjettömän iso. Ja siellä niin kuin kiihdytetään niitä hiukkasia ja sen avulla tehdään sitä tutkimusta. Mitäs mä aloitan? Ei kaikki Max-fanit. Tänään meillä on vieraana hänen omassa kodissaan Tatu, joka sattuu olemaan mun veli. Mitä mä voisin määritellä sut, tai haluatko sä itse kertoa, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo, mä oon Tatu ja Helsingistä kotoisin. Mehän ollaan Maxin kanssa kasvettu Sipoossa. Muutettiin silloin sinne, kun mä olin 5 ja sä olit 7. Joo, näin. Ja sä aloitit siellä suoraan ala-asteen. Mä olin vielä pari vuotta päiväkodissa siellä. Joo. Ja kasvettiin Sipoossa. Ja sitten muutettiin sitten tonne Kallioon silloin kun mä olin 16, eli lukion aikana. Joo. Ja mä olin siellä sitten muutaman vuoden sitten lukiossa ja sitten siitä jatkoin Aalto-yliopistoon opiskelee teknillistä fysiikkaa. Joo. Ja, Niin ja nyt sä työskentelet myös tällä alalla, eikö niin? Joo, että mä tein mun diplomityön VTT:lle, joka on siis Valtion teknologian tutkimuskeskus. Ja mä tein sinne mun diplomityön ja sen jälkeen vielä mun väitöskirjan, joka on nyt muutama vuosi sitten valmistunut. Ja olen ollut VTT:llä itse asiassa töissä nyt jo yli 11 vuotta tutkijana. Se on aika pitkä aika nykymaailmassa. Monet vaihtaa työpaikkaa vähän useamminkin varmaan. Niin siis ja mä oon niin kuin just kavereihin verrattuna mä oon miettinyt just sitä, mutta se kyllä on tuntunut tosi hyvältä työpaikalta ja on ollut siis tosi tyytyväinen ja on semmoista niin kuin urakehitystä tapahtunut siellä ja tosi mielekästä työtä kyllä monella tapaa. Saa oppia paljon uusia asioita ja matkustaa paljon ja tehdä kaikkia vierailuja ja eri paikoissa ja silleen, että se on ollut kyllä tosi kiinnostava ja niin kuin palkitsevaa olla siellä töissä ja tuntuu edelleen kyllä siltä. Joo, niin on konferensseja ulkomailla ja sitten olet vähän pidempiäkin aikoja asunut ulkomailla. Joo. VTT-aikoina, mutta sitten myös opiskeluaikoina sä asuit myös ulkomailla. Joo. Vähän aikaa. Mä olin siinä just ennen kuin mä aloitin VTT:llä, niin mä olin sen kesän tuolla CERNissä, joka on siinä niin kuin Geneven lähiöissä, semmoinen hiukkaskiihdytin laboratorio ja mä olin siellä yhden kesän. Mä itse asiassa asuin siinä Ranskan puolella rajaa, mutta ihan siinä rajalla. Et mä niinku pyöräilin sen rajan varmaan niinku ehkä satoja kertoja. Niinku ylitin Sveitsin ja Ranskan rajan siinä ja olin siellä yhden kesän. Et sen lisäksi mä oon sitten asunut tuolla Montrealissa yhteensä useamman vuoden, semmosia joidenkin kuukausien niinku vierailuja siellä yhdessä tutkimusryhmässä ja sitten 1 kuukauden vierailu ja näin. Ja sitten mä oon myös Kaliforniassa siinä San Franciscon lähistöllä siellä Bay Areassa. Mä oon kanssa ollut pari kuukautta nyt tässä lähiaikoina. Ja sitten tosi paljon Keski-Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa niin kuin Jenkeissä konferensseja, alan konferensseja. Tämmöistä. Joo. Mua kiinnostaisi kuulla
vähän ehkä enemmän kustakin paikasta, että minkälaista siellä oli asua. Niin aloitetaanko vaikka siellä Sveitsistä tai Ranskasta siinä rajaseudulla, niin minkälaista siellä oli niinku, sanotaan niin vapaa-aika tai elämä muuten? Me asuttiin siis semmosessa mökissä, missä oli 3 kerrosta. Se oli niinku oikeastaan vähän niin kuin maaseutu, että meidän naapureilla oli niinku lehmiä ja kanoja ja siellä oli kukko, joka alkoi kukkumaan aina siinä joskus 1 aikaa iltapäivällä, joka oli mun mielestä vähän outoa, koska yleensä mun mielestä niiden pitäisi kiekua siinä joskus aamulla, mutta näköjään ranskalaiset kukot tekee sitten tämmöistä joskus. Sanoitko sä 11 aamupäivällä? Joskus 1 aikaa niin kuin siinä, niin kuin, että ne menee varmaan myöhemmin nukkuu siellä. Joo. Mutta se oli tavallaan hauskaa, että siellä oli siis semmoinen ranskalainen vanhempi nainen, joka vuokrasi sen joka kesä suomalaisille, jotka tulee just sinne Cerniin vierailemaan. Ja se jostain syystä halusi aina vuokrata sen suomalaisille. Ja, se oli vähän niin kuin semmoinen perinne, että siellä on joka vuosi ollut jotain suomalaisia. Ja meitä oli 5 henkeä siinä mökissä. Se oli tavallaan hauska niin se paikka, missä me asuttiin siellä, semmoinen pikkukylä. Ja sitten se oli tosiaan ihan siinä niin kuin Ranskan ja Sveitsin rajalla. Ja sitten mulla oli semmoinen halpa pyörä, jolla mä sitten pyöräilin aina töihin sinne sen niin kuin rajan toiselle puolelle. Ja oli kyllä tosi hauskaa. Suurin osa oli tuttuja siellä niin kuin niistä 5, että me oltiin kaikki fyysikoita ja jotkut oli opiskellut samalla vuosikurssilla ja sitten siellä oli pari, jotka oli vuoden nuorempia ja semmoista, mutta että vähän niin kuin tutustui niihin. Ja mutta sitten siellä oli ehkä niin kuin 200 muuta tämmöistä niin kuin kesäopiskelijaa tai kesäharjoittelijaa, jotka oli siellä ja sitten niitä oli ihan ympäri maailmaa, että se oli myös tosi hauskaa, että siellä oli Euroopasta paljon ja sitten muualtakin, Jenkeistä ja Latinalaisesta Amerikasta myös opiskelijoita, jotka oli siellä kesäharjoittelussa, että siellä oli tosi semmoinen kansainvälinen meininki ja sitten selkeästi tosi skarppia porukkaa, silleen fiksui tyyppejä paljon ja semmoista. Et sitten tavallaan oli semmoinen hauska. Mä en oikeastaan ikinä pitänyt mitään semmoista varsinaista opiskelijavaihtovuotta tai semmoista periodia, niin sitten mä sain vähän niin kuin sitä tehtyä siinä samalla, että sen harjoittelun yhteydessä. Joo. Mutta kaduttaako, et mennyt vaihtoon? No tavallaan joo, jossain määrin, mutta sitten toisaalta mun mielestä on ollut myös kiva, että mä tosi säntillisesti sit opiskelin sen koko 5 vuotta ja silleen hoidin sen tosi nopeasti ja keskityin opiskeluihin paljon. Niin toisin kuin minä, joka meni kesken ulkomaille opiskelemaan tai töihin ja sitten jäi vähän opinnot kesken. Jep. Tai kukin tyylillään. Niin sai uudessa Seelannissa. Niin. Ja sitten mä olen työharjoittelussa aikoinaan Kiinassa myös opiskeluaikana. Aivan niin. Yliopisto. Shanghaissa. Opiskeluaikana, joo. Mun pitää käydä laittaa toi pois päältä, koska se piippaa. Joo. Minkälaista se työ oli siellä CERNissä hiukkaskiihdyttimessä? Tai voiko niin sanoa? No. Sä olet hiukkaskiihdyttimessä töissä vai hiukkaskiihdyttimen lähistöllä? Niin se olisi ehkä enemmän, jos mä olisin siellä hiukkaskiihdyttimessä, niin sit mä olisin ollut siellä itse niiden hiukkasten kulkuradalla ja sitten olisi käynyt kyllä huonosti ehkä. Okay. Eli siinä on niinku ideana, että siellä kulkee semmoinen donitsi siellä maan alla. Mikäköhän sen halkaisija on ehkä, olisikohan se ollut joku 20 kilometriä tai jotain, niin kuin, että se on ihan järjettömän iso. Ja siellä niin kiihdytetään niitä hiukkasia.
ja sen avulla tehdään sitä tutkimusta. Mutta sitten ne niin kaikki toimistotilat, missä suurin osan ajasta tutkijat on loppujen lopuksi, niin ne on sitten siellä maan päällä sen niin kuin siellä yläpuolella. Ja mä olin siellä niin kuin siellä on monta eri tutkimusryhmää ja mä olin semmoisessa ehkä vähän pienemmässä tutkimusryhmässä ja siellä oli yksi jenkkiproffa ja se oli silleen hauska tyyppi, että sillä oli että se oli ihan niin kuin jenkki, että se ei silleen puhunut suomea, mutta sen yhdet isovanhemmat oli suomalaisia. Että se oli ehkä joku 70 tyyppi ja silleen tosi hauska ja semmoinen letkeä. Ja että se ei puhunut suomea, mutta sillä oli vähän niin kuin suomi-taustaa. Ja sitten se osasi esimerkiksi kiroilla suomeksi ja niin kuin semmoista. Ja sitten siellä oli yksi semmoinen vähän joku ehkä 60 proffa, joka oli se mun varsinainen ohjaaja. Se oli suomalainen, niin sitten niillä oli aina tapana siellä sisällä polttaa sikaria ja niin kuin, jutella jotain syvällisiä ja välillä sieltä kuului myös jotain suomalaisia kirosanoja ja naureskelua. Ja eihän siellä niin kuin olisi saanut varmaan polttaa sikaria sisällä, mutta ne silti teki sitä siellä. Onneksi ei tullut mitään räjähdyksiä. Ei. Se oli semmoinen niinku bunkkeri, missä me oltiin, että siellä, niinku, siellä oli kyllä. Ei palavia aineita hirveän paljon varmaan. Ei. Se oli tavallaan vähän, niinku, että mä ajattelin, että vau, että CERN on tosi hieno paikka. Sitten kun me mennään sinne, niin sitten ne niinku, toimistorakennukset ei ole se, mihin siellä on satsattu, vaan kaikki raha on siellä laitettu siihen kiihdyttimeen sinne maan alle ja kaikkeen semmoiseen. Että se on itse asiassa aika yleistä musta tuntuu, että ne niinku, monesti ne itse tilat, missä sitä varsinaista työtä tehdään, ei välttämättä ole mitenkään hirveän hohdokkaita, mutta että se vähän riippuu. Et sitten voi käydä myös jollain hienoilla kampuksilla Jenkeissä vaikka, niin sit siellä se on niinku selkeästi satsataan siihen niinku ulkoasuun enemmän, joka on kans tosi hienon näköisiä myös. Mutta niin, sit sä olit Kanadassa tai olet ollut siellä useamman kerrankin. Joo. Työskentelemässä. Ja minkälaista siellä oli sitten elämä? Joo, mä olin siis siellä Quebecin provinssissa tuolla Kanadassa, eli sehän on siis täysin ranskankielinen. Ja mä olin Montrealissa McGillin yliopistossa. Ja se oli siis englanninkielinen yliopisto, että se vaikka mun proffa, se oli itse asiassa niinku kreikkalais-kanadalainen, että sen vanhemmat on kreikkalaisia ja että sen niinku toinen äidinkieli on kreikka ja sitten sen toinen äidinkieli on englanti. Että siellä on kanssa niinku englanninkielinen vähemmistö siellä Montrealissa esimerkiksi ja niinku Quebecissä muutenkin. Se on tavallaan kiinnostava niin kaupunkina myös siinä mielessä, että siellä on kaksi kieltä ja sitten ne selkeästi siinä on semmoinen niin jännite niiden kahden kielen välillä, että niin kuin englantihan tietysti tulee joka puolelta, siellä on ne niin kuin englanninkieliset provinssit ympäröi sitä ja tietysti jenkit siinä etelässä ja kaikki sen niin kuin kulttuuri ja sille, että sillä on tosi vahva niin kuin, paine tavallaan siihen englannin kieleen sitä kautta muodostuu siinä. Mutta sitten toisaalta niillä on se niinku oma kieli, josta ne on tosi ylpeitä ja se on mun mielestä tekee niinku hauskan siitä. Tavallaan kiinnostavaa sille ulkopuolisena, niinku, että siinä on kaksi kieltä. Ja, se on mun mielestä yksi, mikä teki Montrealista kiinnostavan paikan. Se on vähän isompi kuin Helsinki. Onko siellä nyt joku 2 miljoonaa ihmistä, kun Helsingissä on niinku 600 000. Että se selkeästi tuntuu jonkun verran isommalta. Et siellä oli niinku myös talvisin vaikka paljon enemmän kaikkia tapahtumia ja elämää. Vaikka Helsinkikin on mun mielestä tosi kiva paikka, mutta Montrealissa on ehkä vielä enemmän semmoista niinku kaikenlaista tekemistä. Se on selkeästi kansainvälisempi, että siellä on paljon niinku expattejä ja vaihto-opiskelijoita ja niin kuin muutenkin eri puolelta maailmaa. Ja varsinkin niin kuin ranskankielisistä paikoista, missä puhutaan ranskaa. Et esimerkiksi siellä oli paljon vietnamilaisia, koska sielläkin on niin kuin se tausta. Vietnam oli Ranskan siirtomaa. Jep. Et esimerkiksi tuosta syystä,
Et se tavallaan, niin kuin, jos osaa ranskan kieltä, niin sinne on käsittääkseni niin kuin helpompi sitten integroitua myös. Niin. Mutta siellä niin kuin, siis tosi hyvin tietysti pärjää englannin kielellä. Joo. Et mä niin kuin osaan jonkun verran ranskaa, mutta kyllä mä niin pääasiassa kaiken hoidin englannin kielellä siellä. Joo.